Joten näin nopeasti saadaan tähän pelin avausmaali. Sen iskee HPK ja Joona Monto. Kysyi tuossa myös ennen ottelua puhelimitse Antti Pennaselta, että mikä on sitten hänen kantansa siihen, kun tässä pohditaan sitä, että mikä on sitten lopullinen ratkaisu liigan esimerkiksi pudotuspelien kannalta, niin Pennanen sanoi, että ei hänellä oikeastaan näin tuoreeltaan ole suuntaan taikka toiseen mielipidettä. Tässähän vaihtoehdot ovat siis tällä hetkellä sellaisia, että liigan pudotuspelit pelataan tyhjille katsomoille tai sitten niitä ei pelata ollenkaan. Tämä on siis tämän hetken debaattia ja asiasta saadaan varmasti selvyyttä. Tuolta jäällä Jukureilta puolestaan kolmonen, jossa Henri Nikkanen, Joonas Kalliola sekä Miika Roine. Kokkonen lähtee nostamaan Jukureiden hyökkäystä. Vasemmalta Kalliola löytää syötöllään Nikkasen. Kiekko tulee HPK-puolustukseen ja siellä on puolustusta auttamassa myös Janne Tavi. Tavi iskee kaksi Jukuri-pelaajaa kiinni, mutta näin saa kuitenkin Tavi pelattua kiekkoa eteenpäin. Nenonen liigan toiseksi ahkerin laukoja. Hyvät harhautukset Nenoselta. Pienestä kulmasta yrittää nostaa ylimaalista. Laatikainen rännin kautta. Tavi viivaan. Nikkilä toimittaa kiekon, mutta toimittaa sen päin Joonas Kalliola. Näin Leskinen pääsee kiilaamaan edelle. Leskinen, hyvä paine Jukureilta nyt käynnissä. Tilaa löytyy viivasta, mutta kiekko lipsahtaa kuitenkin keskialueen puolelle. Jaatinen. Heikki Huttunen. Huttunen samalla molemmilla joukkueilla hieman vaihto kesken. Kun 7,5 minuuttia alkaa lähestyä täyteen ottelun avauserästä. Ajassa 1-0-7 siis tämän ottelun avausmaali. Maalitekijänä Joona Monto. Ville Hyvärinen. Näin ottaa Jukurit viiveellä tämän tällaisen vähän korkeamman viiven lähdön. Hyvärinen keskikaistalta jatketaan kiekkoa päätyyn. Henri Nikkanen jatkajana. Voutilainen keskialueelta Galvas. Jakub Galvasoa ennen tätä iltaa. Hänellä on 387 laukausta. Nenosella 289, joten siinä on liki 100 laukauksen ero ykkösen ja kakkosen välillä. Kiekko keskialueella. Siirretty paitsio, mutta nopeasti sen käsi laskee alas ja näin pääsee HPK kiekkoon, mutta syöttö ei enää Tavilta tavoita tikkaa. Hyvärinen. Näin lähtee Jukurit liikkeelle. Tämä on pitkä kiekko ja se myös vihelletään. Joten on ne tehnyt noista 4 tämän kauden osalta. Viime kaudellahan Tavin kausi, se alkoi nimenomaan täällä Mikkelissä Jukureissa, pelasi 50 ottelua. Ja sitten siirtyy loppukaudeksi HPK:hon ennätti. Jukureille kääntyy tämä puolustuspään aloitus. Nikkilä katkaisee keskialueella. Innala. Innalalla toden totta siis todella väkevä kausi. Viime kaudella 20. Tikka kaapii HPK:lle aloitusvoiton. Santeri Lukka. Lukka, joka liittyy kesken kauden HPK-riveihin. Galvas Jukureiden alueelta. Galvas pysäyttää vauhtinsa, tarjoilee sille vierelle syöttöä, saa kiekon takaisin. Ja sen jälkeen Jukurit liikkeelle. Galvas nostaa rystyllä päätyä kohden. Voutilainen puuttuu peliin. Rännin kautta. Siihen pääsee Roine hanskoineen väliin, mutta kiekko tipahtaa kuitenkin lopulta Janne Taville. Markus Nenonen. Lättysyöttöä oikealle. Tommi Tikka. Tikka, vahvarunkoinen pelaaja, suojaa kiekkoa, mutta hyvin iskee siihen Ville Hyvärinen voimalla kiinni. Tavi kamppailee kulmassa. Tikka. Siinä menevät sitten ne isot miehet jäänpintaan. Hyvärinen ja Tikka. Ja siellä on nyt kamppailu käynnissä ja sitten menee seuraavaa miestä jäänpintaan. Tavi kulmassa. Siihen pääsee lopulta Jukurit väliin ja tästä tulee pitkä kiekko. 3.21 on ensimmäinen. Eikä siihen Jukurit puolustus ennättänyt reagoimaan, kun Monto pääsi kiskaisemaan kiekon maalimitestä sisään. Kriiman
Iman hakee syöttötilaa, lyö kiekon päätyyn. Sieltä Puustinen. Kynik. Taustalta tulee tukea. Freeman. Freeman tanssattelee viivassa, sen jälkeen toimitus päätyyn. Kynik. Kynik piivaan. Eronen. Eronen, hyvät liikkeet, sen jälkeen Freeman pyssyttää päin ensimmäistä miestä. Seuraava laukaus, irtokiekko pelattavissa. Rajaniemi ottaa hyvät torjunnat, mutta paine säilyy. Se säilyy nyt Jukureiden alueella. Eronen, Kynike. Kynike pyörähtelee. Tässä pitää muistaa, että Jukureilla on pitkä vaihto alla, koska pitkä kiekko tuli ennen tätä pyöritystä. Innala. Ja HPK myös sen tietää ja ottaa tästä nyt iloa irti. Innalla laukoo matkalle, jää sitten läheltä Eronen, mutta laukoo takakulmasta ohi. Jukurit purku ja sekin on pitkä, joten se on sitten sellaisesta, että ei pysty siinä hetkessä jäällä jatkamaan, mutta Roine taistelee. Mika Roine siis Jukureiden kapteeni. Laatikainen, vähän kova syöttö. Laatikainen se kuitenkin laidasta saa lopulta haltuunsa. Kornee päädyssä. Kanolai syökkää ja on kyllä kova työmyyrä ja Krivosik tulee siitä taustalta apuihin, mutta nyt on sellainen mailaviidakko, että siitä ei HPK enää saa kunnon painetta aikaiseksi. Lukka. Hyvä hyökkäys siniselle, avaus Valtteri Puustiselle. Puustiseen iskee kiinni Antti Jaatinen. Kynik päädyssä. Kamppailee Mikko Kuukan kanssa. Kiekon anastaa lopulta Jere Innala. Pelaa viivaan Ossi Ikoselle. Ikonen päätyy Puustinen. Pääsee käväisemään kiekossa Innala. Lukka. Pelaa rännin kautta. Puustinen. Kynik vapaan. Kynik päätyy. Lukka. Lukka, mutta Kalliola pääsee kiilaamaan edelle ja Antti Jaatinen pääsee kiekkoon käsiksi. Kiekko tulee keskialueelle. Ikonen. Pelin puolelta avaus, mutta lopulta varman paikan ja antaa nappisyötönä Martin Zierkalsille. Joten Jukurit iskee itseään pelin mukaan. Nyt peli on 1-2. Zierkalsille kauden 7. maali ja 15. tehopiste. Ja Kokkonen ottaa siitä 10. tehopisteen tähän kauteen. Ja Piitulainen nyt 6 ottelun mittaisessa pisteputkessa. Ja tuohon Valtteri Puustisen 2-0 maaliin merkataan myös Innalla lisäksi syöttäjäksi Joona Monto, joten Montolla 1+1 tehot. Monto oli siinä aloitusta voittamassa, josta tuo tilanne sitten lähti rakentumaan. Keskialueella katkaisee Kallio. Koutilainen valmiina. HPK voittaa oman pään aloituksen. Kiekko ajautuu keskialueelle. Kuukka nopeasti päätyy. Ottelua tarjolla. Jukureilla tuo viimeinen ottelu, se on Turussa TPS vieraana ja HPK:lla puolestaan kotiottelu Ilvestä vastaan. Ja sitten tuosta 6. paikastakin saa käyvä IFK, joka siis tällä hetkellä pitää sitä paikkaa hallussaan, niin IFK:lla tuo viimeinen ottelu on puolestaan Raumalla Lukon vieraana. Jukurit vetäytymään keskialueen puolelle. Nyt pääsee Janne Tavi tulemaan hyökkäysalueelle, sen jälkeen ne pistää liinat kiinni, pyöräyttää rystyllä päätyyn. Piipponen harhauttaa siinä Puustista, mutta Kynik on tullut myös paikalle. Kynik. Kynik suojaa erinomaisesti, löytää itselleen tilaa, Rajaniemi torjuu, matala laukaus. Piipponen. Roine. Jukureiden kapteeni antaa kiekon Ville Leskiselle, Leskinen toimittaa vain päätyyn ja samalla Jukurit vaihtaa. Houtilainen antaa kiekon Kynikille. Kynik rytmittää hyvin. Puustinen. Pikkusen kaveri syöttö meinaa tulla, kun Piipponen on noussut puolustajan paikalta. Piipponen uudelleen. Varmaa työskentelyä Piipposella. Oli tuossa tovi sitten syöttötilastoissa 100% syöttötyöskentelyä, eikä se nähdäkseni siitä ole mihinkään muuttunut. Innalla on todella rajun näköinen taklaus Ville Hyväriseltä ja tästä on tulossa rangaistus. Näin kiekko HPK:n alueelle ja Jukurit on saanut vaihdettua tuoreet miehet jäälle. Mikko Lahtela. Lahtela tulee oikealta sisään, leikkaa keskustaan. Sen jälkeen katsoo minne kiekko siirtää sen Laatikaiselle ja sitten yritetään pientä pesäpallo osumaan. Mutta ihan ei ole ollut nyt Hämeenlinnan paukunnan harjoituksissa Innalla kunnolla mukana. Mikko Kuukka.
Santeri Lukka. Lukka laukoo. Kiekkoon pääsee lopulta Valtteri Puustinen. Innala kiekko pomppii Mikko Kuukalle. Siihen iskee Innala kiinni. Vähän aikailee Kuukka kiekon kanssa ja se maksaa sen, että kiekko säilyy edelleen HPK:lla. Ikonen. Lukka jatkaa päätyyn Innala. Innala jään pintaan ja siihen pääsee nyt Mikko Kuukka väliin. Mutta edelleen kiekko pysyy vain Jukureiden alueella. Innala. Erä lähestyy pikkuhiljaa puolta väliä. Filip Krivošík, slovakialaishyökkääjä kiekon kanssa, tekee kaarroksia. Kiekko pysyy alueella, sinisen päältä Ossi Ikonen. Ikonen menee tilanteessa nurin, peli saa jatkua. Kuukallakin pitkä vaihto on alla ja tämä on sitä HPK:ta parhaimmillaan. Pitkää hyökkäysalueen karusellia pyörittää nyt HPK tällä hetkellä. Paikat vaihtuvat, miehet liikkuvat. Filip Kornee suojaa rystypuolelta. Väsyneitä jalkoja on nyt sinipaitaisella kotijoukkueella jäällä. Kornee jälleen kierrokselle. Pysyy kiekossa. Siirto Lukalle. Krivošík, Lukka. Lukka kiertää maalia. Heitto maalin eteen ja Joona Monto. 2+. Antti Jaatinen rauhoittaa tuonne Jukurimaalin taustalle. Ja molemmat joukkueet samalla vaihtavat. Nopea avaus, näin lähtee Jukurityökkäys liikkeelle, mutta se katkeaa ennen punaista Monto ja tämä tilanne on paitsi. Esiin se HJK hyppäytyy sanoa, että Tappara KK-pelissä tapahtuu kyllä jotain erikoista, koska Tappara KK tilanne 8-1. No, siellä on mielenkiintoinen tilanne myös siinäkin mielessä, että Tappara päävalmentaja Jukka Rautakorpi kärsii yhden ottelun toimitsija kieltoa ja Rautakorpi ei ole siellä päävalmentajan paikalla ja lukemat taululla ovat sitten kyllä melkoiset Tappara-leiristä ja KK-kannalta kyllä täysin poikkeukselliset, koska KK on yksi vähiten maaleja päästäneistä liigajoukkueista. Mutta sattuuhan näin.